Perunaa. Perunat on saaneet oikein mukavasti väriä. Sitten jokunen erinäinen nakki pilkottuna. Mitähän tästä oikein tulee? Jännityksellä odotatte varmaan. Kukaan ei osaa arvata, mitä tästä tulee. Ei kun miksailemaan. Perunaa. Tässähän nyt tietenkin olisi voinut ihan vaikka HK on sinistäkin käyttää. Mutta tällä kertaa mennään nakin palasilla. Ja viimeiseksi, mutta ei vähäisimmäksi, sipulia. Mutta sipulia ei laiteta vielä, vaan kohta sen kuluttua. Sittenpäs olisi aika laittaa chippendaalia. Mä nyt en pilkkunut kun yhden vaan. Yhden sipulin. Eiköhän toi riitä. Sieltä vielä viimeiset. Noin. Joko siellä on herännyt ajatuksia, että mikäs ruoka tästä oikein tulee? Siinäpä onkin pähkinä purtavaksi, niin sanotusti. Ai niin! Tämä safka tarvitsee vielä kananmunaa. Siellä on nyt kananmunaa, 3 munaa. Pitäisiköhän sitä pikkusen maustaakin. Suolaa. Sitten tuostapa vaikka valkosipulijauhetta. Ja tuossa on tuommoista Old El Paso Spicy Mix for Tacos Original. Tämä kyllä tuoksuu hyvältä. Siitä vielä tuota. Mausteita tietenkin olisi varmaan kannattanut laittaa ennen tätä kananmunan lisäämistä. Mutta ei kai se nyt niin vaarallista ole. Pääasia ei ole miltä tämä, tai ylipäätään miltä, ainakaan minun mielestäni, että miltä ruuat näyttävät. Vaan pääasia on se, millekä ne maistuvat. Tietenkin onhan siinä osa sitä ruokailukokemusta myöskin silmillä syöminen, mutta kyllä se on tärkein, että millekä maistuu. Alahan ruveta nyt kovettumaan. Jumaleisen. Juu, mutta kohtapuoliin Gale pääsee syömään. Löytyi vielä pikkuinen pätkä suolakurkkua.
sen silppusin. Ja ajattelin lisätä vielä tähän mystiseen ruokaan. Joko tiedätte? Mikä tämä oikein on? Mikä tämä luomus oikein on? Alkaisikohan se P-kirjaimella? Sitten tulisi Y, T, enpä enempää paljastakaan. Laittakaahan kommenttikenttä. Kommenttia, että mitä tämä oikein on. Todella vaikea arvata. Ketsuppia totta kai. Eiköhän sitä siinä ole. Jahas! Voin sanoa, että vaikuttaa aika herkulliselle. Täytyyhän sitä maistaakin tässä videoinnin lomassa. Minä vetelen tuon tuosta pannulta suoraan. Ainakin ihan kohtuullinen satsi on. Tällä sitä taas jaksaa muutaman tunnin eteenpäin. Toimii. On kuulkaa serkkua. Hypnoottisen hyvää. Aika lämmintä. Mitenkä tää voi olla lämmintä? Ei kai, kylmähän tää pitäis olla. Ihan täydet pisteet, vaikka ei jalapenoja olekaan. Jalmareita, nallekarkkeja. Kyllä. Tämmönen pätkä tähän erittäin upeaan aurinkoiseen keskiviikkopäivään. Pikku pakkanen on pihalla. Aurinko paistaa tosissaan ihan täydeltä terältä. Eipä tässä tämän kummempia. Mitäs mieltä olette? Kelpaiskos sinulle juurikin siellä, joka katselet? Mulle kelpaa ainakin. Näin ikkäästi. Näihin herkullisiin PYTT-mäisiin kuviin ja tunnelmiin. Moi moi. Peukku ylös jos maistuis. Ja peukku alas jos ei maistuis. Morjentes.